otetaan skuppiin pikkusen vettä ja loraatetaan se tuonne moottori vetopään tänne kouraa, mikä säiliö tässä on. Putsataan se hyvin. Sieltähän löytyy tämän tästä osasta, niin löytyy tästä vetopäästä, niin tuolla on tällainen reikä, josta se vesi poistuu tuolta moottorin läpi putkia pitkin alle. Että jos nyt joskus sitten vähän tulee ylitäyttöä ja rupeaa vuotaa jostakin, että ei ole tiivistä, että kunnolla on vedetty kiinni tai jotenkin on sattunut, niin tuolla sitten pystyy. Siinä on se reikä. Ylivuotoreikä on siinä. Ja sitten tuolla on kytkin. Ja siinä on kytki. Eli siinä on kaksi tappokytkintää, että se ei lähde se kone pyörimään ollenkaan, jos kulho ei ole paikallansa tai nuo kytkimet pohjassa. Sitten nuo tassut, kumitassut kannattaa välillä siivota, putsata ja sitten tosiaan vähän kuivata täältä. Tuolla näkyy myös se reikä tuolla pohjassa, mihin se on se moottorin poisto. Tässä vesiaukko, mistä se tulee täältä, jos se tänne puolelle joutuu vettä tai nestettä. Sitten vaan hyvin kuivataan ja annetaan kuivata. Ja tuossa näkyykin jo, että mä oon teräpää ottanut irti pessyyn ja kuivannut ja tiivistö on vielä paikallaan, mutta se on putsattu. Ja tuossa on se muhvi laippa, jolla se tulee kiinni siihen lasikulhoon. Laitteen pintaa voi kostiella, rentulla, katto rätillä ja kuivata lopuksi pyyhkeellä. Itse laitetta ei saa koskaan upottaa veteen. Eikä sitä moottori alapäätä, sitä ei saa upottaa veteen. Ja pinnat vain kostealla pyyhkeellä ja sitten kuivata tuo kytkin alue myös, että siihen ei jää niitä sotkuja sitten, kun jos on vähän valunut läpi tai yli.